Tehdään mahtava YouTube-video nytten, Niko. Aavikko on varmasti hyvä kuvauspaikka. Täällä syntyy hyviä YouTube-videoita. Kuka toi on? Sillä on kärpäs lätkä. Ai! Kimpe koriivio, tämä vielä kostetaan! Pakonettia! Senkin pikkuriiviä! Ai vitsi! Ai, kyllä sattuu! Painat maan täyteen! Ajaan! Kyllä sattuu! Saa mitä tilaa! Ai vitsi! Apua! Tästä saatte dynamiittia. Spider-Boy, pelasta meidät sinne. Apua, minä nähdänkin itse. Laskuvarjo, pelastus. Me selvittiin. Hei, katso kameraa. Se nauhoitti meidät YouTubeen. Meillä on 15 miljoonaa tilaajaa. Jee! Putoankin justiin saavat suoraan vankilaan.